ei ole sellaista asiaa, mitä pitäisi pelätä, kun Jumala itse ja Jeesus Kristus on tässä. He taistelee, he tekee ne tehtävät, mitä on tehtävä. Mä voin levätä. Mä voin levätä Kristuksessa ja luottaa Jumalaan. Kyllähän mä jännitän asioita toisinaan. Ja mulle tapahtuu asioita, mitkä ei ole nyt aina niin korkealentoista ja valtava hienoa pyhän hengen toimintaa. Mutta pelkoa musta ei enää ole. Ja siksi mä uskallan tästäkin todistaa ja sanoa, että älä jää pelon alle. Pelko ei ole Jumalasta. Milloinkaan. Muistakaa tämä. Pelko ei ole Jumalasta. Jos sinä olet pelon vallassa, se tulee jostakin muualta. Ja sinun on selvitettävä se itsellesi, mistä se pelko tulee. Ja lähestyttävää Jumalaa. Jumala, kaikki valtias, poista tämä pelko. Ja hän on sen tekevä. Ja silloin sulle aukeaa ne pari ovet sun elämässä. Sä voit mennä kohti uusia asioita ilman, että sun tarvii ennakkoon pelätä, mitä tämä vaikuttaa.